Me Fortumilla ollaan niin hienoja, koska meillä ei ole enää kaupallisessa käytössä yhtään hiilivoimalaitosta, joka tuottaisi pelkästään sähköä ja olisi Suomessa. Tänä vuonna tulos parani 20%. Sanat ei riitä kuvaamaan tätä vihreyttä, jota mun mielessä pulppuaa. Saksassa tytäryhtiömme Uniper avaa uuden hiilivoimalan, mutta se tuottaa puhtaampaa hiilivoimaa. Tervetuloa Fortumin lopun ajan bileisiin. Täällä juhlaväki sonnustautuu glitterhiilihileisiin. Budjetista vastaavat Suomen veronmaksajat. On hiilikaivos pohjaton ja kohta rahahanat on auki. Tervetuloa Fortumin lopun ajan bileisiin. On juhlapuhe verraton, kun Fortum päättää kohtalon. Allaan kaivos pohjaton, hiiliherra kun hän on. Fossiilivoimaa juhlitaan, jotta rahahanat on auki. Tervetuloa Fortumin lopun ajan bileisiin. Hallituskin kaavailee jo bilettukipakettiin. Hiileen kansa tukehtuu, miksei kukaan kauhistu. Tuppurainen alistuu, demokratia hapertuu, jotta rahahanat aukeais. Koska Suomi kuntoon, koska Suomi kuntoon, koska Suomi kuntoon, koska Suomi kuntoon. Ja ilmastosopimukset roskiksiin. Fortum, tapatko mut? Siksi sulle laulan nyt. Tervetuloa Fortumin lopun ajan bileisiin. Fortum, tapatko mut? Miksei kukaan kauhistu? Kai sit mäkin pukeudun vaan glitterhiilihileisiin. Tämä Saksan hiilivoimala on ihan pakko avata. Teknisistä syistä. Koska Saksassa myös ydinvoimalat ollaan sulkemassa. Valot pitää pitää päällä. Me Fortumilla takaamme, että valot pysyy päällä. Mutta Fortum, tällä tytäryhtiönne Uniperin uudella Dattan hiilivoimalalla on olemassa kaksi isoa sähkösopimusta, toinen rautatieyhtiö DB:n ja toinen RWE Energiayhtiön kanssa. Nämä isot asiakkaat haluavat päästä sopimuksesta eroon. Toinen asiakkaista on vienyt asian oikeuteen. Joten Fortum, nyt ei ole kyse siitä, meneekö valot pois päältä Saksassa vai ei. Kyse on siitä, että Uniperin kautta tuotatte sähköä, joka saastuttaa, minkä takia asiakkaanne ei halua sitä teiltä ostaa. Tupruttelette saasteita ilmaan Saksassa kovemmalla tahdilla kuin mihin Suomen koko energiantuotanto pystyy. No äläs nyt, tämä Uniper-kauppahan on munajainen diili. Euroopassa hiilivoiman määrä laskee, koska päästökauppa toimii. Ja kun Fortum tupruttelee Saksassa, niin pykälien mukaan se ei ole Fortumin syy, koska ei ulkomailla tupruttelua lasketa. Uniper-diili on hieno ja se murentaa päästökaupan merkitystä, koska Uniperin isojen asiakkaiden kanssa sähkön hinnasta on jo sovittu. Sopimus on sopimus, vaikka sen hiilidioksidia kyllästäisikin. Tässä sopimuksessa sähkön hinnat ovat vielä reilusti markkinahintoja korkeammat. Kaikki voittaa. Me ollaan aivan varmoja, että kaikki teot, mitä me tehdään, on täysin oikein. Suomen veronmaksajat, budjetista vastaavat. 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 Suomen veronmaksajat. Tämä nyt ihan pienestä, mutta mitään kyllä. No, eihän tässä nyt vielä mikään hätää oikeastaan ollut.